Totta kai humanisteja ja humanismia tarvitaan. Kaikki mitä tehdään ihmisten kanssa, niin sehän on humanismi. Humanistinen semmoinen ajattelutapa on tosi tärkeä vastapaino sitten muille mahdollisille ajattelutavoille. Meitä on laidasta laitaan, mutta kaikki tuntuu olevan jollain tavalla avoimielisiä. Humanistit on ihan yhtä monenkirjavia kuin humanistinen tiedekuntakin. Ihmiset on hyvin ymmärtäväisiä, vastaanottavia, kiinnostuneita yleensä kaikista asioista, kiinnostuneita ihmisistä. Ne on sosiaalisia, ne ottaa toisen huomioon ja hyväksyy toisen. Se luo tietynlaista hienoa asennetta ja tunnelmaa tänne, koska kaikki ovat tavallaan kiinnostuneita toisten tekemisistä. Vapaaehtoista, monimuotoista. Hyvin paljon pääsee itse vaikuttamaan, mitä opiskelee. Se soveltuvuus on ehkä mukavinta, että saa itseensä haastaa ja saa itseensä laittaa tämmöisiin epämukavuusalueen tilanteisiin. Mut yllätti tämä opiskelijayhteisö ja kuinka aktiivinen se on. Ja täällä on hienoja perinteitä, mitä ei koskaan edes tullut ajatelleksikaan olevan yliopistoyhteisössä. Ja on ollut aivan hulppeaa olla osa sitä hienoa perinnettä ja nauttinut täysin siemauksin.